ylös. Palataan hei hiukan vielä tähän meidän otteluun. Manu Ceska ja voitaisiin ehkä palata vähän siihen meidän taukokeskusteluun. Siellä puhuttiin siitä, että Ceskan maali oliko paitsio vai eikö ollut paitsio. Ja maali tuomittiin maaliksi, hyväksytty maali ja säännöt sanovat, että se oli ihan hyväksytty osuma. Ja säännöt. Tuomareita pitää kunnioittaa ja mä nostan keltaisen kortin meidän studioryhmälle tästä kohtaa. Tuomarit oikeassa. Tuomarit 1, studioryhmä 0. Ville, sääntöjä tuomareita ilman muuta kunnioitetaan, mutta kyllähän tilanne on, Ville, se. Daily Blind. Siis herran aika, äijä liukuu, tsemppaa ton pallon. Ja nyt se on tuolla mainostaulu, no ihmisten sylissä, eikä voi tuolle yhtään mitään. Tämä ei ole mikään tahallinen. Mä ymmärrän sen, mikä se sun pohjoisen kaveri Eero Laurila tai joku, joka neuvoo meitä. Kaikki on hyvin, mutta eihän, Ville, täytyyhän vaikka säännöt on sääntöjä, niin eihän Daily Blind, sit niitä sääntöjä jumaliota pitää muuttaa. Toihan on ihan hanurista, Ville, toi sääntö, koska pelaaja ei voi tuolle. Sanoisin nyt sinäkin jotain, sä oot liukunut miljoonaa kilometriä. Pasi, nyt riittää, se on toinen keltainen. Ja sehän tarkoittaa, niin kuin tiedät. Sitten katsotaan tämän väristä korttia. Mä luulin, että sulla on jotain huumoria nyt, kun tullaan itsenäisyyspäivä, mutta sä näytät olevan ihan tosissaan. Nyt kun tää on näin, kiitos. Ja se tarkoittaa sitä, että se oli tässä tämä matsi. Sentää mitkä sääntöjä mä tänne tuen enää koskaan. Mikä meillä on? Mitä huominen matsi? No joo, hoitakaa saatan. Mähän on pelikin alas. Vittu, mitkä säännöt? Semmoinen kurinpitomenettely. Eiks näin? Niin kai sitten. Huomenna jatketaan. Kello 21 jälleen Mestarien liigan merkissä. Katsotaan millä ryhmällä.